ja mä niinku todennäköisesti katsoja ei oo sen ihmeellisemmin. Niin niin tota kuten ei yleensäkään. Mä oon tottunut näihin vähiin ellei sitten nollaan katsojamäärään niinku live katsojamäärään. Ihan YouTubea tekemällä. Mut joo, siis tää oli se peruspeli. Tossa oli toi Battle of Kursk. Siinä oli niinku kaksi missionia siinä DLC, mitkä oli tänne Sudden Strike 4 kämpänin sisään. Mut nyt tehdään tää DLC. Road to Dunkirk. Niin, täällä on kaksi. Ja täällä on kaksi. Ja aloitetaan German campaignista. Pistetään difficulty easylle, koska mä haluan pelata tän niinku kasuaalisti silleen helposti, että ei tarvi naamapunaisena vääntää. Ja jos joku haluaa lukea tämän tarkemmin, niin paussettaa nytten tai ottaa screenshottia riippuen missä vaiheessa katsoo tätä. Yes. Okei, nää on valmiina tässä DLC:ssä. Mielenkiintoista. Ja 8 tähteä on maksimi. 2, 4, 6. Okei, sun ei ole edes mahdollista saada kaikkia näitä niinku käyttöön. Mut toi on hienoa, että eliitti ja eliittitankki aloitus ja sitten reparkitit on niinku valmiiksi. Close the encirclement around the city with the help of our allies. Destroy the main defenses of the city. Close the road ahead of the retreating French forces. Occupy the outskirts of the city. Okei, tää voi olla vähän pidempi missio, niinku kuitenkin täytyy täältä vetää porukkaa vittuun, vetää ne tänne. Odottaa, että ne lähtee karkuun, menee ja sitten ton tuo kaupunki tulee olemaan paha, koska tuolta todennäköisesti vasemmalta ei pääse kuin jalkajoukot, kaikki tankit ja kaikki täytyy tuolta oikealta. Jos ees pääsee ollenkaan tonne tankeilla tonne sisään. Kiva kuva. Näköjään Ranskaa vastaan vedetään. Minkäköhänlainen varustus meillä on heti alussa? Battle of Lille. Defeat! Break through the enemy's line of defense and close the pocket around Lille. Okay, täällä on aikamoinen tota... Artillerie einsatzbereit. Hier kommt der Nachschub. Holy fucking god, täällä on... Oho, ei tota... Mites tää toimii? Ei. Noni, nyt mä tiedän miten tää peli toimii. Sinne vaan. Sanitäter einsatzbereit. Jawohl. Erwarte Befehle. Jawohl. Infanterie in Bewegung. Infanterie in Bewegung. Ennemi repéré. Auf dem Weg. Wir sind einsatzbereit. Feind gesichtet. Oh, tuolla on tankin tuhoi. Ja, Kommandant. Toi vittu, mahdollisimman nopeasti. Feuer. Feuer einsatzbereit, Kommandant. Auf dem Weg. Feind vernichtet. Erwarte Befehle. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Bereit zum Angriff. Okei, toikin vedetään sieltä takaisin päin. Feind vernichtet. Ah, tuolta tuli tankkeja. Befehle? Feuer eröffnen. Eikö se oli tollan tankki ja auto vaan? Die
Okei, sitten kun antaa noitten sotiin tuo. Fahrzeug funktionstüchtig. Bewegung, Soldaten. Supply Tracker, nice. Bin da, wo man mich braucht. Bewegung, Soldaten. Feuerfeit vernichtet. Sitten se korjausmasiina tonne. Jawohl, einsatzbereit, Kommandant. Aika. Kaikki paitsi toi. Ja, Kommandant. Etiä päin. Befehle? Bereit zum Angriff. Stop. Katsotaas mitä täällä on. Ziel bestätigt. Auf dem Weg. Katsotaan mitä siellä on, niin saadaan tietää, että halutaanko me artilleri tuoda tänne. Kanone wird versetzt. Ja, Kommandant. Feind gesichtet. Auf dem Weg. Okei, antitankit on tuo. Erwarte Befehle. Bin da, wo man mich braucht. Feuer! Katsotaas toi. Tuollakin jo. Tötet sie! Artillerie einsatzbereit. Knallt sie ab! Das wäre eine... Ja, Kommandant? Ziel unter Beschuss nehmen! Bewegung, Soldaten! Bereit zum Angriff. Beeilung! Ziel unter Beschuss nehmen! Bereit für die Schlacht. Tötet sie! Beeilung! Alter, neu tonne Taloon. Jawohl, jawohl. Löscht sie aus! Sitten pitää tank. Noi pitäis saada vittuun ne. Infanterie in Bewegung! Bewegung, so Angriff! Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Feuer eröffnet! Noni. Jawohl! Nyt vaan rytinälle. Ja, löscht sie aus! Feuer eröffnet! Einsatzbereit, Kommandant. Sanitäter unterwegs! Sanitäter unterwegs! Wie lauten die Koordinaten? Okei, te lopettakaa se ampuminen. Sit menkää next one. Antitankki kannest. Fliege zum Ziel! Annetaan toi antitankki pois. Jawohl. Ja näistä. Jawohl. Kaksi jantteria tonne. Infanterie einsatzbereit. En mä tarvi kuin kaksi jantteria sitten tohon. Kumpas ne menee? Tohon ajoneuvo. Infanterie in Bewegung. Jawohl. Ja noista tulee sitten nelonen. Auf dem Weg. Bewegung, Soldaten. Befehle, Kommandant. Ylimääräinen kaveri siellä. In Bewegung, Kommandant. Einsatzbereit, Kommandant. Bewegung, Soldaten. Befehle? Bereit für die Schlacht. What the fuck? Zu Befehl. Ah. Befehle, Kommandant. Wir reparieren und füllen nach. Oh nee. Einsatzbereit, Kommandant. Ob's Befehle, Kommandant. Einsatzbereit, Kommandant. Infanterie meldet sich zum Dienst. Mikä. Ei. Jawohl. Einsatzbereit, Kommandant. Bereit für die Schlacht. Roti. Einsatzbereit, Kommandant. Mitä toi yks tuolla ryömii? Nyt vittu pois ryömimästä. Bereit für die Schlacht. Noni. Jawohl. Elikkä. Toi tarvii panoksen. Voi laittaa nää menee jo nää in infantrit. Jawohl. Bewegung, Soldat. Feind gesichtet. Okay. Nyt sit tankit menee peräs. Ja, Kommandant. Tätä ground. Me mennään täältä takaa. Sanitäter unterwegs. Takaa, että noi antitankit ei pääse. Sanitäter unterwegs. Osuu. Sit odotetaan noi antitankit mahdollisimman nopee vittuun tuolta. Noi, sit toinen antitankki vittuu. Noi. Noi saa keskittynyt noihin. Now approach the city with caution and crush the enemy's next line of defense.
telakkaa se yksi. Kolmoset, stop! More air support is available. Use it well. Jawohl. Jawohl. Oo. Oh. Yksi Reconi. Kaksi ground attackia. Ui vittu, sai jo miina. Ja, kommandant, bestätigt. Fahrzeugantrieb beschädigt. Befehle, kommandant. Okay. Ah, tänne tuli nää uudet. Erwarte Befehle. Jawohl. Laitetaan ne tonne. Onkohan nää sitten varalla tän? Tai sit ne on vaan suojaamassa noit estoja. Jawohl. Auf dem Weg. Bestätigt. Sit täytetään noi. Noi kyllä pitäis täyttää myös. Meepäs takaisin tonne. Voin tällä täyttää näitä tankkeja. Se on vähän... Tää ei tekis mieleen, että ois sillä nappula, että vois niinku täyttää kaikki nää tankit kerralla. Tai sit tässä on, mutta mä en tiedä missä se on. Toi on täynnä, toi on... Toisaalta. On ihan hyvä täyttää panoksilla ja polttoaineen nää kaikki, ettei ne oo ihan kusestua sitten, kun... Sikku pitäis oikeesti toimia. Toimia. Propelled. Befehle? Infanterie meldet sich zum Dienst. Ja, Kommandant, Beeilung! Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Toi menee tankkeihin. Toi Repair-vehikle, sekin menee itse asiassa neloseen. Einsatzbereit, Kommandant. Onks nyt kaikki täytetty? Oh. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Ja, Kommandant. Bestätigt. Kaikki riviin. Zu Befehl. Jawohl. Bewegung. Jonkunlainen kasa toho. Erwarte Befehle. Ja nyt mä pystyn... Wie lauten die Koordinaten? Nää jannut vetää kaikki kakkoseksi ja... Pistetään nytte. Pistää Reacon tonne. Paratroopereet vois pistää kasan tonne. Auf dem Weg. Bewegung, Soldaten. Ziel bestätigt. Ziel in Sicht. Siellä on tankki. Machine gun. Tuolla on artilleri. Tankki ja artilleri täytyy saada pois mahdollisimman nopein. Bestätigt. Ja, kommandant. Jawohl. Bereit für die Schlacht. Befehle, kommandant. Ja, komm. Ziel in Sicht. Einsatzbereit, kommandant. Knallt sie ab. Einsatzbereit, okay, kommandant. Otetaan keskeltä. Ziel unter Beschuss nehmen. Wie lauten die Koordinaten? Sillä aikaa mä pistän nää ampuu. Tötet sie. Ampuu tuota. Knallt sie ab. Wir sind einsatzbereit, kommandant. Angriff. Infanterie in Bewegung. Bewegung, Soldaten. Ziel unter Beschuss nehmen. Volltreffer. Befehle, kommandant. Feuer.
Voi vittu, noi on kaikki. In Bewegung, melkein kuolleina, vittu. Infanterie einsatzbereit, Kommandant. Bereit zum Angriff. Fuck. Vetäydy. Infanterie in Bewegung. Missä se on se tankki? Wie viele? Ei vaan tankki. Volltreffer. Bereit zum Angriff. Okei, koko tankkiryhmän takaisin, koska täällä on vittu puolet. Yli puolet jannuista, saatana. Onks toi vielä hengissä? Eiköhän nää on hoitanut hommansa jo. Stop. En mä tiedä, että tänne voisi heittää ground attackia. Vedetään yksi tollanen. Ja sitten... yksi tollanen. Saa vähän tyhjemmäksi tuon. Ziel bestätigt. Ja, Kommandant? Erwarte Befehle. Jawohl. Aika hyvin se ne hoitis. Itse asiassa muuten, tää pitäisi ottaa tää vasen puoli täällä. Verstanden. Sie werden uns Infanterie einsatzbereit. Bewegung, Soldaten. Bestätigt. Noi. Onks kaikki tankit kunnos on. Jawohl. Let's go. Befehle? Feindliche Einheiten gesichtet. Auf dem Weg. Ziel unter Beschuss. Befehle, Kommandant. Feuer eröffnet. Feind vernichtet. Angriff. Infanterie meldet sich zum Dienst. Na wohl, hyökkää tänne. Feuer. Ja, knallt sie ab. Sieht, wir sind einsatzbereit, Kommandant. Verstanden. Beeilung. Sie wurden festgenagelt. Befehle? Tötet sie. Se meni paskaksi, se tankki. Infanterie in Bewegung. Infanterie in Bewegung. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Jawohl. Feuer! Wir wurden festgenagelt. No Jantteri kannattaa ottaa pois tuolta. Ah, vittu. Viime viikonlopuksi kotiamiksesta. Oot, nämä sora. Joo, siis Ranska, tää on eka DLC. Niistä, niin tää on ranskalaisia vasta. Saksalla. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Zielen. Feuer. Feuer. Pitää päästä sen taakse. Löscht sie aus. Infanterie meldet sich zum Dienst. Bewegung, Soldaten. Oliks tää vielä? Ahaa, tuolla on tollasen. No tuhokkaa nyt se saatana. Onks mun... Eihän niin se panoksa. Mä oon pois tuolta. Ynnii! Jes, se on hoidettu. Se koko huoltotiimi tonne. Well done, men. Now the city is completely surrounded. Great work. Fuck, mä jätin tänne porukkaa tänne pellolle. Commandant, retreating French troops are approaching from the south. Strengthen your position at the road intersection and prepare for a fight. Ah, niin joo. Mun pitää nyt tuoda kaikki tänne. Infanterie in Bewegung. In Bewegung, Commandant. Mulla on kyllä kaikki jo tänne. Niin mulle, niin mä vittu, se on aina kun noita tulee noita
ja lisäjoukkoja, niin siellä on ne jää aina johonkin. Mihin tankki? Noi tuli tosta tankista. Reinforcements arrived. Ehkä. Infanterie einsatzbereit. Vittu, mä en yhtään muista, että missä tankissa oli ketäkin, mutta... Infanterie meldet sich zum Dienst. Tuonne tarvii porukka. Erwarte Befehle. Na los! Tuo tarvii vielä kaksi ihmistä. Missä mulla on kaikki joukot? Befehle? Se mä tiedän, toi nyt vedetään, et... Tulee tuolla. Ah. In Bewegung, Kommandant! No vittu. Vittu. Vittu, tykkiin saa. Ei kun siellä on jo. Infanterie einsatzbereit. Erwarte Befehle. Bereit zum Angriff. Ja, Kommandant. Joo, mulla on huimat kaksi tankkia toiminnassa. Voi vittujen saatana. Infanterie einsatzbereit. Infanterie in Bewegung. Ei, toi on toiminnassa. Funktionstüchtig. Bestätigt. Zu Befehl. Bewegung. Einsatzbereit, Kommandant. Dodi! Ketäs mulla tuolla kuoli? Ei, ne ei oo mun hallinnasta noin. Einsatzbereit, Kommandant. Jawohl. Bereit für die Schlacht. MG schützt. Der Feind. Bewegung, Soldaten. Ziel unter Beschuss nehmen. Aha, mulla on tossakin fläkki. Transporter einsatzbereit. Erwarte Befehle. Mikäs tossa? In Bewegung, Kommandant. Mulla on hirvee kaos vittu täällä. Infanterie meldet sich zum Dienst. Transporter einsatzbereit. Attention, men. The French are breaking out of the city to aid their forces here. Get ready. Ah, ne on tullut muuten pohjoisesta. Jawohl. Feindliche Einheiten gesichtet. Fuck. Täältähän ne. Ja, Kommandant. Miks mulla ei oo nää tankit enää tossa mun jutussa? Ja, Kommandant. Ei saatana, mikä kaos. Mitä vittu? Tonne autoon, saatana. Korjataan se tuolla erikoiskorjauksen. Toikin korjataan erikoiskorjauksen. Pois sieltä. Ei sitten. Tuus sinä vittuu sieltä. Befehle? Fläkki ampuu tän. Missä se on se huo? Befehle, Kommandant? Verstanden. Pystyttekö te tuoda sit tänne? Pystytty. Fahrzeug funktionstüchtig. Verstanden. Befehle, Kommandant? Tonne. Bewegung! Hyvin järjestys. Befehle, Kommandant? Koordinaten, Kommandant? Angriff! Sinne vaan vittu se mihkään osu. Einsatzbereit, Kommandant. Einsatzbereit, Kommandant. Transporter einsatzbereit. Infanterie einsatzbereit. MG geölt und einsatzbereit. Artillerie einsatzbereit. Ui vittu! In Bewegung, Kommandant. Juoskaa nyt, saatana horot. Einsatzbereit, Kommandant. Ja, Kommandant. Vittu, pitäis näitäkin janttereet saada. Befehle? On kakkosryhmä. Infanterie in Bewegung. Bestätigt. Infanterie einsatzbereit. Beeilung! Erwarte Befehle. Hei, älä nyt omaa ammu, saatana. Tonkin voi korjata tuolla vielä. Missä mun iso fläkki? Einsatzbereit, Kommandant. Feuern aus allen Rohren! Feuern aus allen Rohren! Ja, Kommandant? Befehle? Joo, se hoit. Na los! Onko tossa Pohjois-Afrikkaa? Joku tota... Yhdessä DLCs, niin joku sellainen hiakka. Vähän Pohjois-Afrikka-tyylinen. Ainakin näytti olevan, mutta... Mä en oo varma. Mun pitää taas järjestellä täältä.
Itse asiassa käypäs hakee toi. Befehle, Kommandant. Transporter einsatzbereit. Onks tää muuta hinattavaa? No tietenkin toi. Kanone in Bewegung. Transporter einsatzbereit. Se toinen 88 meni paskaks. Kolmas et on tossa. Mulla on vain yksi artti. Tai siis toi... Tuo menee tankki. Pitäis niinku loppujen lopuksi päästä tonne, mutta pitää nää kolme käydä läpi. Tonne pääsee tankilla. Tuo pääsis jalkajoukolla. Sitten jos vetäis jalkajoukot näihin taloihin. Infanterie meldet sich zum Dienst. Tehdään sille, vedetään jalkajoukot tuo toista kautta. Täytyy vaan yrittää saada nämä kaikki jalkajoukot täältä niinku Einsatzbereit, Kommandant. Etittyä. Befehle, Kommandant. Beeilung. Befehle? Käy vittu toi. Jaa, no sitten. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Joo, noi touet jutut on vähän ollut sellaisia, että... Et on vähän hakusessa se, mutta... Jawohl. Jawohl. In Bewegung, Kommandant. Mut kyllä mä oon tässä niinku, siis alunperinhän mä unohdin ihan kokonaan käyttää niitä. Kanone wird versetzt. Kyllä se nyt on sitten. Miksi tuo on joku punainen? Se on Miina. Jawohl. Onks tässä ketään joka Einsatzbereit, Kommandant. Osaa sen poistaa. Tuo. Ja, Kommandant. Että mä vahingossakaan aja siihen. Okei, onks mun hinausjoukko täällä valmiina? Joo. Kaikki tankit savuttaa sillas tahtia, että ei helvetti. Der Feind! Infanterie meldet sich zum Dienst. Infanterie meldet sich. No siis... Stop. Infanterie in Bewegung. Piiloperkeleet. Infanterie in Bewegung. Mulle ei yksinkertaisesti oo granaatteja. Infanterie in Bewegung. Auf dem Weg. Näillä infanterilla. Niillä on vaan miinoja. Bewegung, soldat. Tää ainakaan näillä ei oo ketkä tässä. Bereit für die Schlacht. Onks näillä? Befehle? Ei näilläkään. Infanterie einsatzbereit. Infanterie einsatzbereit. Befehle? Okay, tossa oli vielä infanterie. Auf dem Weg! Edes magneettimiina. Siis tää on miina. Lay mine. Siis se on vaan tossa paikalla maassa ja... Sitten jos joku ajaa sen päälle, niin that's it. Kaboom. Jawohl. Bewegung, Soldaten. Zu Befehl. Infanterie einsatzbereit. Befehle, Kommandant. Voisin kyllä tehdä sille... Pystyykö mä täältä ampuu? Pysty. Feuer! Pykitetään tonne vähän aikaa. Befehle? Verstanden. Na los! Ani, mun piti hinausryhmästä tehdä oma ryhmä. Look out, sniper! Wir feindgesichtet! Rip se sniper! Feuer! Verstanden!
Voi vittu. No se voi olla, et... Jawohl! Feuer! Auf dem Weg! Feuer! Jawohl! Joo, todennäköisesti se on silleen, mut mä... Sen takia me pidetään easillä, koska... Mä en vaan osaa. Se on oikeastaan se koko juttu ollut. Bewegung! Befehle, Kommandant! Angriff! Super! Feuer! Tötet sie! Infanterie in Bewegung! Nähän tuo oli nopea. Na los! Mitä jät vittu on? Jawohl! Befehle, Kommandant! Ja, Kommandant! Tankit sisä! Bestätigt! Koordinaten, Kommandant? Jawohl! Befehle? Auf dem Weg! Fahrzeug funktionsfähig! Mennäs ton. In Bewegung, Kommandant! Der Feind! Feuer! Sisään, perkele. Vittu liikkukaa, saatana. Ei vittu, nää pyörii ku hullut, saatana. No se siitä tankista. Se mikä mua ärsyttää tässä pelissä on se että noi kääntyy ihan tyhmästi. Ne aina heittää persen sinne. Ja tässä pystyy peruuttaakin, mutta... In Bewegung, Kommandant! Kanonen einsatzbereit! Na los! Joo, tää ryhmä jää tänne. Infanterie in Bewegung! Bewegung, Soldaten! Bewegung, Soldaten! Bewegung, Soldaten! Verstanden, Ziel in Sicht! Nope! Tässä ei voi tehdä yhtään mitään sellaista. Bewegung, Soldaten! Kanonen einsatzbereit! Artillerie! Feuer! Na los! Befehle, Kommandant! Infanterie einsatzbereit! Bewegung! Menkää nyt tonne taloon, saatana hullut! Vittu, kun pitää 10 vuotta... Käskeen niitä. Einsatzbereit, Kommandant. Infanterie in Bewegung. Bewegung, Soldaten. Ja, Kommandant. Erwarte Befehle. Ah niin, vittu, nää. Befehle? Voi saatanan perkele. Bewegung. Befehle? Ziel bestätigt. Verstanden, Kontrollturm. Feindliche Einheiten gesichtet! Na los! Feuert aus allen Rohren! Onneksi oli järkevä lähti kaus. Bereit für die Schlacht! Verstanden! Jawohl! Beeilung! Verstanden! Zu Befehl! Befehle, Kommandant. Infanterie, der Feind. Befehle, Kommandant. Ei, miten vittu te sieltä juoksette, saatana? Ui, kyrpä. Erwarte Befehle. Einsatzbereit, Kommandant. Ei vittu, ne kaikki menee etuovesta. Mitä vittu jär... Ei, come on, peli. Ei, ei näin. Infanterie, einsatzbereit. Infanterie juoksee perässä. Bewegung, Soldaten! Tai siis ajaa perässä. Bewegung, Soldaten! Oh. Auf dem Weg! Infanterie in Bewegung! Wie lauten die Koordinaten? Oh ne! Feuer!
feuert aus allen... Wie lauten die Koordinaten? Direktion. Infanterie meldet... Der Feind! Auf dem Weg! Befehle, Kommandant? Feuert aus allen Rohren! Befehle, Kommandant? Jawohl! Feuer! Ja, Kommandant? Erwarte Befehle. Einsatzbereit, Kommandant. Verstanden! Angriff! Feuer! Befehle, Kommandant? Feuer! Angriff! Ziel zerstört! No dich, Satana! Jawohl. Befehle, Kommandant? MG-Schütze in Bewegung! Der Victor noin kaks tuo juoksee! Artillerie! Feuer! Oh, Bewegung, Soldaten! Erwarte Befehle! Ziel in Sicht! Oh, es tulee ykkösi. Kanone wird versetzt! Kanone in Be- Jawohl! Volt. Bewegung, Soldaten! Feuer! Wie lauten die Koordinaten? Mitä te jätkät siellä juoksitte oikeesti? Tulkaa nyt vittuun sieltä. Transporter einsatzbereit. Attack! Beeilung! Na los! Artillerie einsatzbereit. Infanterie einsatzbereit. Bewegung, Soldaten! Beeilung! Infanterie, knallt sie ab! Feuer! Angriff! Ah, niin ne ei pääse tuon läpi. No ei mikään ihme, ettei sieltä pääse kukaan saada. Vittu tää mun ykkösryhmä hoitaa on. Bereit für die Schlacht. Verstanden. Bewegung. Befehle, Kommandant. Kanon. Befehle, Kommandant. Wie lauten die Koordinaten? Oh, satana vittu. Joo, siis täällä on ihan vitullinen. Ei saatana nää on idiootteja. Einsatzbereit, Kommandant. Beeilung. Befehle? Infanterie meldet. Näitä mä käskin jo vuosi sitten menevän tänne. Ei oo liikkunut jätkät. Kanonen einsatzbereit. Ja mitä vittu toi? Ei nyt saatana! Kuka perkele se jätti sinne? Nyt vittu hakee se sieltä joesta helvetti. Ei jumala. Mulla on jotenkin tunne, että tää ei ole erityisen hiottu peli. No siis tää... Mitä mä oon lueskellut, niin tää on vähän enemmän sään kasuaali. Kasuaali RTS. Että on tehty mahdollisimman helpoksi. Niinku... Silleen... Tietenkin tää helppo ja helppo siinä mielessä, kun vittu... Noi pyörii kuin hullun mulkot tuolla... Noi omat joukot, mutta... Mut tota, ei tää oo sellainen hardcore niin sanotusti. Tässä ei oo sitä mikromanagementtia, niin... Transporter einsatzbereit! Transporter einsatzbereit! Onks toi muuten? Ei, kyllä sitäkin pystyy työnnellä. Einsatzbereit, Kommandant! Ja, Kommandant? Beeilung! Joko se yks haki sen 88 sinne? Bestätigt! Ja, Kommandant? Ja, Kommandant? Artillerie einsatzbereit. Ja, Kommandant! Einsatzbereit, Kommandant! Ah, kun ei sit oo enää. Mihin vittuun se 88 meni? Jaa, Kommandant! Ei nyt saatanaan perkele.
Tässäkään ei ole ketään, mutta... On siellä kivääri. In Bewegung, Kommandant! Nyt nää taitaa olla kaikki nelosia, joo. Vittu se 88 jäi sinne. Mihin vittuun sä oot menossa? Ei jumalauta, tää pathfindingkin on kyllä välillä. Tästä täytyy olla tosi varma siitä, että mitä sä teet. Tai niinku, että mihin ne on... Mihin ne on menossa? Oh. Tonne. Kääntäkää ja ampu! Hyvä! Vitoset sinä! Tää lähelle siis. Kyllä tässäkin pystyy, tai siis tässä on chanssi. Esim. Tossa on yksi tankki, minkä mä voin nyt ottaa. Tää peli enemmän leikkii noilla numeroilla, niinku prosenteilla. Nyt mä voin näistä nää viedä tonne. Nyt mä otan vaan täältä vaikka ton verran porukka. Infanterie in Bewegung! Tossa on varmaan ylimääräisiä, mutta... Kukas tänne jää? Kolme. Annetaan sen paukuttaa. Tonne. Ja, kommandant? Fikse. Tarviikse panoksia? No ei se oikein tarvii. Bereit zum Angriff. Einsatzbereit, Kommandant. Ja, Kommandant. Tosta tulee uton. Na los! Erwarte Befehle. Erwarte Befehle. Jos ajatet... In Bewegung, Kommandant. Ajattan... Ei, itse asiassa. Pysykää siellä. Feind gesichtet. Stop. Tuonne itse asiassa voi ajaa tonne. Missä ne mun kakkoset on? Tuolla. Tarviin sen kutosen. Missä vitos mun kutonen? On viety. Tankki sisään. Mitä vittua te siellä menette? Kuka nyt perkele pois sieltä? Sielläkin on muuten ylimääräinen tankki. Niin mitä siitä ei vaikka tää on unit. Unit ei oo edes... Se on yksi parhaimpia tota... Yleisiä... Yleisiä tota... Niinku... Mikä se nyt on? All around pelimoottoreita. No siis tää on... Tää on varmaan Unity... Mistä sä rupesin miettii? Minkä vuoden tää on? Unitin 2017, niin se oli ennen kuin siihen tuli se grafiikkapäivitys, niinku yleinen grafiikkapäivitys. Infanterie in Bewegung. Wie lauten die Koordinaten? Tietenkin custom grafiikoitahan näihin on aina voinut tehdä, mutta musta tuntuu, että tää on niitä pelejä.
niitä pelejä, jotka on vaan tehty sillä Unitin perus... perussetillä. Fahrzeug funktionstüchtig. Ja, Kommandant? Befehle? Ja, Kommandant? Miksi se ammu? Befehle, Kommandant? Fahrzeug funktionstüchtig. Bewegung! Ah, niin kuin ei siinä ole tykkiä, se on vittu infantri. Voi saatana vittu. Kiva nyt tietää vasta. In Bewegung, Kommandant. Bestätigt. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Joo, that makes sense. Befehle, Kommandant. Periaatteessa tolla vois. Se yks tankki on jossain tossa. Se nyt ajaa tonne ehkä. Kanonen einsatzbereit. Mitä vittua mä sekoin? Miks mä en vedä tätä kolmosta tänne? Verstanden. Eiku vittu ykkös. Perkele näillä sisään. Kanone in Bewegung. Jees, täytyy kattoa se jossain vaiheessa. Miksi tää ei liiku? Erwarte Befehle. Ah, se on. Zu Befehl. Jawohl. Zu Befehl. Toti. On varmaan tossa. Infanterie einsatzbereit. Kanonen einsatzbereit. Beeilung! In Bewegung! Einsatzbereit, Kommandant! Infanterie in Bewegung! Bewegung, Soldaten! Bewegung, Soldaten! Der Feind! Kanonen einsatzbereit! Ja, Kommandant? In Bewegung, okay, Kommandant! Okay, ey, neu, ihr müsst da mitan, neu. Jawohl! Infanterie in Bewegung! Otta kohtuus toi. Beeilung! Kyllä 50 millinen yhden tankin hoita. Feuert aus allen Rohren! Kanonen einsatzbereit. Feuert aus allen Rohren! Das wäre einer weniger. Okay. Kanonen Infanterie einsatzbereit. Knallt sie ab! Erwarte Befehle. Auf dem Weg. Bewegung. Jawohl. Ja, Kommandant. Auf dem Weg. Tötet sie. Volltreffer. Verstanden. Verstanden. Mut joo, siis jo Unityhän on niinku pelimoottori on ihan vitu hyvä. Se on vaan, että miten porukka käyttää sitä omaa juttua. Vittu tossa panoksen. Ja, Kommandant. Jawohl. Voi ja, Kommandant. Tonne mahdollisimman nopein. Zu Befehl. Koordinaten, Kommandant. Angriff! Befehle, Kommandant. Ziel unter Beschuss nehmen. Artillerie einsatzbereit. Beeilung! Wie lauten die Koordinaten? Zu Befehl. Vittu, irrota se saatana! Kanonen einsatzbereit. Kanonen einsatzbereit. Artillerie einsatzbereit. Na los! Beeilung! Infanterie einsatzbereit. Toti? Jawohl. Yksi tankki juoksentelee täällä jossain, mutta nyt me tarvitaan... sille, että... Kanone wird versetzt! Mullakin on
Itse asiassa, onks niin kolme niin kommandoja? Infanterie meldet sich zum Dienst. Jawohl. En mä tiedä, en voi sanoa, että ne olis hyviä sen takia, koska en mä oo niin pelannut se niin hirveesti, mutta... Bewegung, Soldaten! Befehle, Kommandant! On hyvä olla tuolla piilossa. Paitsi et toi yks haluu seurata tuota yhtä jantteria koko. Bestätigt! Ajetaan se tonne. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Feindliche Einheiten! Zu Befehl! Feuer! Bereit für die Schlacht. Bewegung. Jawohl, verstanden. In Bewegung, Kommandant. Jawohl. Bin da, wo man mich braucht. Feindliche Einheiten gesichtet. Jawohl. Acht. Transporter meldet sich zum Dienst. Infanterie in Bewegung. Okay, täällä ei enää sitä... Tötet sie. Sitten toista tankki. Mihin vittuun toi yksi ampa? Befehle, Kommandant. Kanone in Bewegung. Erwarte Befehle. Mitä sä katti teet? Et nyt vittu riehu siellä. Saatana sitä. Taas yrittää jotain. Kanonen einsatzbereit. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Yrittää tappaa jotain. Saatana hämähäkkiä. Mis mun korjausmasinat? Transporter einsatzbereit. Zu Befehl. Itseasiassa miksi mä yritän ajattaa kaikki sinne, kun mä tarvii vain korjausmasin? Kuka näistä korjaus? Toi. Ja, Kommandant. Ei, siinä ei oo hirveästi korjausta. No tossa ei oo ollenkaan korjausta. Bestätigt. Jawohl. Eli... Infanterie meldet sich zum Dienst. Zu Befehl. Älä nyt vittu jumiin jää, saatana. Mene korjaamaan se. Einsatzbereit, Kommandant. Infanterie einsatzbereit. Na los! Einsatzbereit, Kommandant. Zu Befehl. Korjaa, tuo yksilö, tuot. Befehle? Beeilung! Auf die Befehle, Kommandant. Befehle? Mettykää toiselle puolelle. Kaasua, saatana. Angriff! Feindliche Einheiten! Feuer! Done. Halt! Those men are surrendering. The French and British soldiers fought bravely and proudly for their country. Take heed, men! They deserve our respect. Salute! Yes? Siinä on ensimmäinen. Saturday, June 1st, 1940. Plowing through the lush green fields of France has been a Kinderspiel so far. It seemed as if we had the French on the run wherever we went. Here at Lille, though, they put up quite a fight. Having successfully driven a wedge towards the city, my troops entered from the southwest. Blasted and bombarded from all sides, Lille was covered in smoke, and there was no way to see the old houses or the citadel from the low ground we were coming from. It took us days to get close to the city center. I was surprised to see that there were a lot of black soldiers amongst the French. I have no idea who they were, but they were strong men that fought just as desperate for Lille as the others. I must say that I could not be more proud of my own men, though. They did a tremendous job in this siege, and the French had every right to fear them. If it weren't for Guderian's fast armored tactics, the French around Lille and elsewhere in this country could have lasted much longer. He is surely a great strategist. Taking Lille slowed down our race to the sea more than it had to.
I must say, though, that the French soldiers have fought well and defended their beautiful city valiantly. I know they are the enemy, and they may lack the superior firepower of the Wehrmacht, but they are just as brave and patriotic as my men are. Itse asiassa tosta tuli mieleen. Kommando. Joo, mulla on Behind the Enemy Lines, Beyond the Call of Duty, 2, 3. En tiedä mikä vittu tää on. Sit Sudden Strikeista mulla on kaikki. Et sekin on se mikä mun RTS-pelaamisessa on, että tämähän on hirveä uusi asia mulle. Eihän mun RTS ei oikein pelannut kunnolla kuin ehkä viimeisen vuoden aikana. Tai kahden. Joo, mulla ei ole fyysisiä kopioita, koska mulla ei ole minkäänlaista connectionia niihin peleihin. Tosin joskus on joitain pelejä fyysisenä tullut ostettua, kun on vaan kattonut hintalappua. Vaa, tää on kiva hintainen ja kivan näköinen. Joku Panzer-peliköhän mulla on tuolla, mikä on ihan sellainen paksu pahvilaatikko. Niin. Se on kunnon. Se ei ole ihan big boxi, mutta se on niinku bigger box. Panzer. Mä itse asiassa haen sen, katsotaan mikä se on. Joo, tää. Mulla tää on sillain, missä on... Oho, tää on vittu paksu DVD. Ihan kuin olisi DVD-kotelo, mutta se on niinku tupla DVD:n kokon. Koteloiden kokon. Täällä on 3 CD:tä, ihan vitu paksu. Holy fucking car, mä en oo edes kattonut tätä niin tarkkaan. Tää on niitä, jotka mä oon vaan laittanut hyllyjä, that's it. Ei perkele, täällä on joka ikinen ajoneuvokin. Tässä ohjekirjassa. 4-5 millisiä. Shermanni. Churchill. Humber nelosta. Ui saatana vittu. Tää on niitä hetkiä, kun halus webcamia, että vois näyttää näitä. Mä yritän etsiä mun webcamia, se, mä en oo löytänyt sit vielä jostain. Se on jossain laatikossa. Mä näin sen vielä tossa. 2 viikkoa sitten. Mä oon miettinyt, jos alkais käyttää webbikamera. Taas. Se vaan, mä en nyt yhtään muista, missä mä näin sen. Koska se on vaan heitetty johonkin laatikon pohjalle, kun en mä tarvinnut sitä. Battle of Dunkirk. Tää on just... Tää on se... Mistä tuo DLC:n nimikin tulee? Battleground Collector's Edition Ardennes 1941. Toki on, että RTS:ssä, niin musta tuntuu, että mä en oo ihan vielä valmis meneen niinku 90-luvun puolelle. Koska musta tuntuu, että 90-luvun RTS:t on vähän kankeita siinä mielessä, että ne tarvii hirveesti mikromanagementtia ja kaikkea tällaista. Kun mitä kattelee niitä, niin se on silleen, että miten vittu ihmiset on pystynyt pelata tällaisia. Täytyy vaan saada sitä kokemusta. Kokemusta näistä uudempista. Varmaan silloin just 90-luvulla ja sit
2000-luvun alkupuolella on varmaan just eniten sitä passionia siinä hommassa. Et nykyään aika moni peli tehdään raha mielessä. Silloin 90-luvulla ei niin hirveämmin tehty. Red Alert 2 vuoden 2000. Mielenkiintoista. Armoria. Break through the enemy defense lines. Oh, nyt me ollaan siellä kaupungissa. Ah, simppeliä. Vittu, suoraan vaan. Tää tarvitsee isompaa osaa sisään. Noin. Oh. Atas. Näköjään. No vittu, mene pois päältä jo. Noin, kiitos. Vitu ilmastointi. Laitoin ilmastoinnin päälle, kun tuolla oli aurinko, jos tuo pihalla, että jos kämppä lämpöä, mutta nyt se aurinko ei ole missään, niin tää rupes tulee kylmä. Aika samaa tavaraa taas. We have finally arrived at the outskirts of Dunkirk. The French and the British are dug in well, so be prepared for anything. Time to break through the first allied line of defense. Ehkä haluan ottaa tämän vasemman aika. Puoltuuskin on ketään tuo. Mitäs me on? Antitankki. Mediumi. Toi eliitti mediumi. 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 Aitti. Se on sama kuin toi, joo. Don't let our air force do all the work. Advance, men. Turpa kiinni, perkele. Pistetään paussille, niin se Jannu ei huuri. 2-millisen konekivääri. Missä näissä on 20 millin? Onks nää laitit? Ah, Panzer 2. Panzer 2. Ah, niin, nää laitit. Fahrzeug funktionstüchtig. Näilläkään ei muuta granaatteja sitten. Se näkyisi tässä noissa tyhjissä ruuduissa. Befehle? Nää on näitä perus Bison ykkösiä. Fahrzeug funktionstüchtig. Ai niin, vittu, mun piti. Befehle, Kommandant? Fahrzeug funktionstüchtig. Tehdään noista kakkosia. Jees, mä täällä valmistelen näitä järjestykseen näitä jannoja. Ja, kommandant. Bereit zum Angriff. Befehle? In Bewegung, kommandant. Bereit zum Angriff. Erwarte Befehle. Feuer!
einsatzbereit, Kommandant. Bereit zum Angriff. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Feindliche Einheiten. Erwarte Befehle. Jawohl. Bewegung, Soldaten. Oh, fuck. Einsatzbereit, Kommandant. Sorry, bereit für die Schlacht. Befehle? Ja, Kommandant. Feuer! Super, eröffne Feuer. Erwarte Befehle. Jawohl, Feuer! Feind vernichtet. Einsatzbereit, Kommandant. Feuern aus allen... Befehle, Kommandant. Eröffne Feuer. Befehle, Kommandant. In Bewegung, Kommandant. Bewegung, Soldaten. Befehle, Kommandant. Eröffne Feuer. Was ist das alles denn? Se meni niinku 0-100 vittu aivan vituiksi. Finally arrived at the outskirts of Dunkirk. The French and the British are dug in well, so be prepared for anything. Time to break through the first Allied line of defense. Voisi yrittää tuolta heittää ne jantterit. Ne saatana tuolla. Zu Befehl. MG-Schütze in Bewegung! Einsatzbereit, Kommandant. Zu Befehl. Jawohl. Bereit zum Angriff. MG-Schütze in Bewegung! Befehle? Kanone in Bewegung! Kommandant? 2G5. Muistutas mua, mikä vittu se oli. Verstanden! Don't let our air force do all the work! Advance, men! Ja, kommandant! Mä niin otin äsken turpaa. Mä yritin mennä tänne eka, niin vittu se on silainen saatanan kaos. Turpaa tuli. Einsatzbereit, Kommandant. Bewegung! Bewegung, Soldaten! Infanterie in... Erwarte Befehle. Bestätigt! Ja. Ziel unter Beschuss nehmen! Feuer! Volltreffer! Jawohl! Bewegung, Soldaten! Feindliche Einheiten gesichtet! Ziel unter Beschuss nehmen! Befehle, Kommandant! Angriff! Angriff! Oh, tuolta on tulossa tankki. Zu Befehl. Infanterie in Bewegung. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Bestätigt. Na los. In Bewegung. Ziel unter Beschuss nehmen. Angriff. Erwarte Befehle. Kolmas, menkääs ätäkkää. Feuer. Befehle? Kakkoset sillä aikaa täältä. Einsatzbereit, Kommandant. Feindliche Einheiten. Befehle, Kommandant? Erwarte Befehle. Beeilung! Zu Befehl. We've opened a gap in their defense. Tarvitaan äkkiä korjausmasinoita. Erwarte Befehle. Stop her. Jawohl. Bereit für die Schlacht. MG-Schütze in Bewegung! Ota noitten tykit. Feind gesichtet. Ei vittu, toi on täynnä miinoja. Ai saatana. Befehle, Kommandant. In Bewegung, Kommandant. Be watchful. Hyi vittu, toi on täynnä tavaraa.
Infanterie in Bewegung. Tulkaa ne vittuun sieltä alueelta. Jossain on tuolla. In Bewegung, Kommandant. Näköjään niitä miinoja pystyy ampuukin. Joo, siis mä korjaan ne kohta. Erwarte Befehle. In Bewegung, Kommandant. Mä näköjään korjas noin. Ei itse asiassa... Mies sä tonne. Voisi itse asiassa ottaa noin erikseen. 9 ja sit toi on 0. Einsatzbereit, Kommandant. Se olisi ihan kiva, jos toi näyttäisi toi oma lentokone, missä koordinaten, Kommandant. Porukkaa. Kato, osu johonkin. Tumppare... Niin, eiks nää on? Artillerie einsatzbereit. Eikö, ne on bisona? Befehle, Kommandant? Bin da, wo man mich braucht. Fahrzeug funktionstüchtig. Verstanden! Infanterie meldet sich zum Dienst. Knallt sie ab! Ja, Kommandant? Feuer! Oho! Vittu vähän... Befehle, Kommandant? Pätki perkele, tää peli. Se ei ollut hyvä idea. Tuus vittuu, tuu vittuu. Sinä tuu vittuu sieltä. No se siitä. Menkää takaisin. Ykköset, menkää takaisin. Vitun nappula. Eikö ne nyt meni kaikki pois ykkösestä? Painoin jotain nappulaa. Mitä vittua pelit? Ei vittu, mä painoin, että kaikki tulee pihalle tanki. No voi saatanan vittu. No se oli ihan vitun loistava. Bewegung! In Bewegung, Kommandant! Bereit für die Schlacht! Befehle? Zu Befehl! Feuer! Tötet sie! Tötet sie! Tötet sie! Angriff! Ziel unter Beschuss nehmen! Bereit für die Schlacht! Super! Verstanden! Bewegung, Soldaten! Infanterie in Bewegung! Ja, Kommandant! Infanterie in Bewegung! Bewegung, Soldaten! Bewegung, Soldaten! Infanterie in Bewegung! Hey, sinä tankki, tuu vittuun sieltä alueelta! Ziel unter Beschuss nehmen! Knallt sie ab! Tötet sie! Feuer! Feindliche Einheiten gesichtet! Knallt sie ab! Bewegung, Soldaten! Jawohl! In Bewegung, Kommandant. Da ist vähän korjaa. Bestätigt. Bewegung, Soldaten. Einsatzbereit, Kommandant. Verstanden. Beeilung. Einsatzbereit. Ah, niin nähä pystyy ampuu koko ajan, kun toi vittu yksi on tuossa vieressä. Ziel unter Beschuss nehmen. Ja, Kommandant. Antaa sen tykit. Nyt tämä saatana kaos täältä. Ei vittu, miten mä pystyin koko saatanan porukan? Niin, mä painoin E-tä. Ei ku... Joo, mun mielestä E on myös toi poispäin. Ne ampuu sille tietylle alueelle.
ne automaattisesti itse ammuskelee, kuten huomaat. Se osui johonkin. Backstabber. Bewegung, Soldaten! Enemy! Jawohl! Ja, Kommandant! Ja, mä voin näyttää, se on niinku tollanen alue. Ziel unter Beschuss nehmen! Ziel zerstört! Wir sind einsatzbereit, Kommandant! Na los! Jawohl! Verstanden! Se siis tulkaa sitten tuolta. Erwarte Befehle! Vernichtet! Befehle, Kommandant! Auf dem Weg! Einsatzbereit, Kommandant! In Bewegung, Kommandant! In Bewegung, Kommandant! Befehle, Kommandant! Ey, jätkä, teette nyt! Infanterie meldet sich zum Dienst! Infanterie einsatzbereit! Joo, vittu tuo... Ei, saat... Ei, tää meinaa... Perkele! Tuo tarvii yhden kun... Toi ei oo kukaan, vaikka se juoksee tos. Einsatzbereit, Kommandant. Befehle? Jawohl. Beeilung! Bereit für die Schlacht. Ah niin joo, kolmosessa, stop. Befehle, Kommandant? Ei vittu. Bereit zum Angriff. Mitä mä pystyn koko saatana? Feind gesichtet! Feuer! Befehle, Kommandant? Feuer! Oli muuten itse asiassa hyvä. Oh. Hyvä. Ui vittu, vittu on sieltä! Jawohl! Bewegung, Soldaten! Bereit für die Schlacht! Feuer! We'll be slaughtered if we stay here! Our artillery has zeroed in on the area your forces presently occupy. Fall back until artillery fire ceases. Zu Befehl. Zu Befehl. Wir reparieren und füllen nach. Ziel in Sicht. Oh my fucking god. Oli skriptattu. Juoskaa, motherfucker! Bewegung, Soldaten! Ei, vittu, sinä jäät sinne! Vittu, juokse! Juoskaa nyt perkeele! Vittu, mitä kyrpiä, saatana! Ja, Kommandant! Zu Befehl. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Ja, Kommandant. Auf dem Weg. Reinforcements arrived. Angriff! Voll Ziel in Sicht. Mikä vitu reinforcementti? Ai hei, töhis! Fahrzeug funktionstüchtig. Bestätigt! Äsken oli minor. Joo, se todennäköisesti on siinä, koska... Mullahan on se... On se... onks se nyt affiliate homma? Mä en voi sille yhtään mitään. Eli kun saa affiliate, niin mun mielestä siihen tulee automaattisesti. Ei kun vittu, onhan se ilmankin. Joskus se voi olla... Twitch voi muuten ihan randomi... Niinku ei affiliateillekin pistää se. Se vaan, että nyt kun mulla on affiliate, niin se raha tulee mulle. Eli Suomen... Todennäköisesti... Varmaan sain just yhden sentin. Kiitos töihin siitä. Tähän sanoi, että mulle tuli ekstra joukkoja. Mä en näe yhtään ekstra joukkoa. Onks ne näitä? Ei saatana, antoiko se infantrii vaan mulle? Ei vittujen saatana. Bewegung, Soldaten! Mulla on yksi light tankki enää.
ellei tänne jäänyt sit joku laitteenkin, minkä mä tiputin. Sain mä pari noita tankkejakin. Erwarte Befehle. Infanterie in Bewegung. Fahrzeug funktionstüchtig. Ei vittu tää bugi. Onkohan tää nyt kolmas kerta, kun mä näen tän bugi, että tohon jää juokseen. Bereit zum Angriff. Infanterie einsatzbereit. Befehle? Infanterie in Bewegung. Okay. Erwarte Befehle. Wir reparieren und füllen nach. Befehle? Befehle? Okei. Okay. Bewegung! Hier kommt der Nachschub. Onkohan tää nyt joka kerta silleen, että mennään pikkuhiljaa tonne syvemmälle ja sit hirveetä? Onko irrottaa ton just formatisoidun SSDn pois koneesta samalla kun se on käynnissä? Jos sulla on hotswappi, kyllä. Jos ei ole hotswappia, niin ei. Todennäköisesti defaulttina mun mielestä hotswappi ei ole päällä. Bereit zum Angriff. Befehle? Auf dem Weg! Infanterie meldet sich zum Dienst. Beeilung! Ja, Kommandant? Jawohl. Infanterie einsatzbereit. Infanterie in Bewegung. Joo, en suosittele ottaa sitä vauhdista irti. Et yleensä se melkeinpä silloin pystyy ottaa hotswappina se, kun on ihan, se on masina. Tää on siis sellainen erikoishomma. Yleensä. On niitä, siis kyllähän niitä pystyy ilmankin sitä erikois, sellaista kiintolevy hotswap-sydeemiä, mutta... Okei. Okay. No sit kun noi on nyt tossa. Seivataan. Hetkinen! Mä en ikinä hoitanut tätä puolta. Niin se on breakthrough. Eli se on ihan sama, mistä kohtaa me mennään. Tosin nyt mä en ole vasemmalta mennyt, niin mun ei kannata mennä sieltä vasemmalta, koska siellä on todennäköisesti... Eiköhän enää defendaa siinä kohtaa. Toi on aika raivattu ja... Periaatteessa täältä voisi yrittää raivaa itsensä läpi. Jees, yritetään uudestaan tuolta. Bereit zum Angriff. Jawohl. Infanterie einsatzbereit. Verstanden. Bestätigt. In Bewegung, Kommandant. Erwarte Befehle. Ziel unter Beschuss nehmen. Infanterie meldet sich zum Dienst. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Einsatzbereit, Kommandant. Beeilung. Bereit zum Angriff. Verstanden. Ah, nee, tullut. Feind gesichtet. Ah, on tuo. Zu Befehl. Verstanden. Einsatzbereit, Kommandant. Bereit für die Schlacht. Bewegung, Soldaten. Zu Befehl. Bewegung. Infanterie meldet sich zum Dienst. Feindliche Einheiten. Dorti. Erwarte Befehle. Beeilung! Bereit zum Angriff. Befehle, Kommandant? Yksi tankki lisää. Jawohl.
Joo, ne oli vähän tarkempia pommeja. Bewegung, Soldaten! Bestätigt! Infanterie in Infanterie einsatzbereit! Ui vittu, siin meni viimeinen laitteenkin. Pistetääs porukka. Noin. Befehle, Kommandant! Infanterie in Bewegung! Befehle? Jawohl! Ja, Kommandant! In Bewegung, Kommandant! Ja, Kommandant! Feindlicher Einheit! Ihan kuin olis niinku nettilagia tai jotain, mutta... niinku tässä pelissä, mutta tää on yksin peli. Yksi menee tuo. Tuolla olisi. Erwarte Befehle. Befehle, Kommandant? Bewegung, Soldaten! Sanitäter unterwegs! Ei vittu, tuolla oli miinoja. Fuck, ne on taas paskana. Befehle, Kommandant? MG-Schütze! Ziel unter Beschuss nehmen! Ja, Kommandant? Infanterie meldet sich zum Dienst. Erwarte Befehle. Jawohl. Sanitäter! Befehle, Kommandant? Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Löscht sie aus! Ei vittu, ne ampuu. Ampuksis. Bin da, wo man mich braucht. Aivot lyö tyhjään. Fahrzeug funktionstüchtig. Ziel in Sicht. Hyvä. Einsatzbereit, Kommandant. Unsere Kanonen schießen nicht mehr. Fahrzeug funktionstüchtig. Ette saatana aja sieltä. Bestätigt. Itse asiassa. Stop. Zu Befehl. Ja vain korjausyksiköt sinne. Te ootte kiltisti siinä. Itse asiassa te menette kiltisti tänne, että voitte antaa panoksia tälle ryhmälle, joka just nyt alkaa kohta paukuttaa sillasta saatana helvettiä tonne. Kyllä Venäjällä asti kaikoo saat. Wow, fuck, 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 vittuun, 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 vittuun. Vittuun sieltä! Unsere Kanonen schießen nicht mehr! Einsatzbereit, Kommandant. Ja, Kommandant. Fahrzeug funktionstüchtig. Zu Befehl. Angriff! Ziel unter Beschuss nehmen! In Bewegung, Kommandant. Okei, vittu, vittu, vittu! Befehle, Kommandant? Erwarte Befehl, feindliche Einheiten! Hier kommt der Nachschub. Wir sind einsatzbereit. We need artillery support! Our batteries are about to shower your coordinates. Jättäkää se tankki, juoskaa. Ei vittu, mikä jono tää... Nyt saatana pois se maanantai-ruuhka sieltä! Ja vähän äkkiä. Artillery locked onto targets. Starting to fire now. Fliege zum Ziel. Jääks sinne yksi tyyppi sisään? Ei. Miten tossa pitäis päästä läpi? Ihan paskana. Do not stop now. Drive them into the sea. Ja, Kommandant. Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Ja, Kommandant. Niin pattu joo. Reinforcements arrived. Verstanden.
Niin meni tosta joku halvan paska. Einsatzbereit, Kommandant. Ui, lisää tankkeja. Bereit zum Angriff. Assault gun. Minä vaan muita joukkoja. Infanterie einsatzbereit. Infanterie meldet sich zum Dienst. Zu Befehl. Einsatzbereit, Kommandant. Infanterie einsatzbereit. Na los! Onks näis muuten edes hitsausjuttuja nää ollenkaan näis? Hohoho, ne helposti. Jawohl. Jawohl. Hier kommt der Nachschub. Onks monta supplyissa ja kaikissa? Oho, ne kuule. Ei saatana. Kiva rivi siihen. Te menette toiseen kiva rivi siihen. Sitten täältä. Infanterie meldet sich zum Dienst. Infanterie einsatzbereit. Infanterie meldet sich zum Dienst. Erwarte Befehl. Anteri. Montas niitto. Bereit für die Schlacht. Zu Befehl. Nyt lähdetään hakemaan sit yhtä tankkia, mikä jäi tuohon kohtaan. Bewegung, Soldaten! Erwarte Befehle. Jakob! Befehle, Kommandant? Fahrzeug funktionstüchtig. Auf dem Weg! Bereit für die Schlacht. Bereit für die Schlacht. Bestätigt! Ja gut, tuohonhan se. Infanterie in Bewegung! Bewegung, Soldaten! SA-400. Minkä merkin se oli? Befehle? In Bewegung, Kommandant! Mä en tiedä Kingstones vittuuka. Einsatzbereit, Kommandant. Oikeastaan mä en SSDs muutenkaan tiedä silleen muuta kuin sen, että Samsung tekee parhaimpia vieläkin. Ja niitten se... Se ohjelmisto, mikä niissä SSDs on, niin on ihan vitu hyvä. Doti! Mitä täällä on? Oh, niin näin. Koordinaten, Kommandant? Mihin me halutaan? Me halutaan tulla täältä. Pitäisikö ne ajattaa ekat? Kanone wird versetzt. Kanone in Bewegung. Pihaa. No itse asiassa ajatetaan ja, ne täältä. Jawohl. Mitäs nää jaa? Infanterie einsatzbereit. Hoppa tölkkele. Erwarte Befehle. Einsatzbereit, Kommandant. Na los! Ei kasi. Bewegung, Soldaten! Kommandant? Verstanden! Auf dem Weg! Erwarte Befehle! Bewegung, Soldaten! MG-Schütze in Bewegung! Feuer! Jawohl! Feind gesichtet! Kato jääty. Tuo simulaatio jääty aina välillä. Tänään on jotenkin tuntuu, että tää ei oo hirveen stabiili tää peli. Taas pois sieltä. Yy vittu, 17 vuotta on HD.
Sanitäter unterwegs. No toi simulaatio. Befehle, Kommandant. Jäätyy jatkuvasti. Fahrzeug funktionstüchtig. Beeilung! Befehle, Kommandant. Wir reparieren und füllen nach. Infanterie meldet sich zum Dienst. Bewegung, Soldaten! Erwarte Befehle. Einsatzbereit, Kommandant. Infanterie in Bewegung. Koordinaten, Kommandant. Zu Befehl. Ja, Kommandant. Wie lauten die Koordinaten? Kanone in Bewegung. Befehle, Kommandant. Angriff! Knallt sie ab! Auf dem Weg! Knallt sie ab! Feuer! Tötet sie! Knallt sie ab! Angriff! Tötet sie! Tötet! Befehle, Kommandant! Feuer! Tötet sie! Fahrzeug funktionstüchtig. Nein. Jawohl! Dann taas tankit kunnossa. Infanterie einsatzbereit. Infanterie in Bewegung. Der Feind. Knallt sie ab. Niin jo. Knallt sie ab. Feuer. Niin jo, ja sitten kun ei ne sun jutut oo tota jatkuvas käytössä. Ui vittu, tulkaa vittuun sieltä. Infanterie in Bewegung. Oh, siinä olisi moottoriper. Ziel unter Beschuss nehmen! Ziel unter Beschuss nehmen! Tää on jääty simulaati. Ei kun ei jääty. Mä vaan pysähty. Na los! Pahuus, killem! Bewegung, soldaten! Perkele! Bewegung! Tankit, tulkaa sanoo moi. Einsatzbereit. Anni näille ei ole panoksia. Koordinaten, Kommandant. Wir reparieren und füllen nach. Bewegung! Hier kommt der Nachschub. Auf dem Weg! Wir sind einsatzbereit, Kommandant. Bestätigt! Befehle, Kommandant. Infanterie in Bewegung. Fahrzeug funktionstüchtig. Infanterie einsatzbereit. Fahrzeugantrieb beschädigt. Bewegen und feindliche Einheiten gesichtet. Bewegung, Soldaten. Infanterie in Bewegung. Befehle? Bereit für die Schlacht. Fahrzeug funktionstüchtig. Artillerie einsatzbereit. Angriff! Ey, kyllä se tuhoutuu ennen kuin noin kerkeä. Super! Infanterie einsatzbereit. Na, takasit tonne. Tanki. Ja, Kommandant. Voidaan sillä aikaa mennä infanterille. Tuodaan kaikki paikka päälle. Befehle? Verstanden. Infanterie meldet sich zum Dienst. Verstanden. Käykö täällä näitä kaikki austineja ja kaikkea vaan. Bewegung, Soldaten! Bewegung, Soldaten! Infanterie, Feind gesichtet! Knallt sie ab! En muista muuten, Pattu, onks ne sulle kertoo, mä hankin tos vähän aika sitten, niin... kuusteräsen HDD. Na los! MG-Schützen! Knallt sie ab! Bewegung, Soldaten! 7 vuoteen... Erwarte Befehle! ...tullut tota... Befehle, Kommandant. Ziel unter Beschuss nehmen. Feind gesichtet. Joo, 147 €. Bewegung, Soldaten. Beeilung. Knallt sie ab. Feuer. Knallt sie ab. Jawohl. Bereit zum Angriff. Infanterie einsatzbereit. Verstanden. 147 € ja tota. Artillerie einsatzbereit. Tota. Tötet sie.
feindliche Einheiten gesichtet. Ui, älä sinä vittu. Anna toi. Bewegen unmöglich. Bereit für die Schlacht. Bewegen unmöglich. Ziel unter Beschuss nehmen. Infanterie einsatzbereit. Bewegung, Soldaten. Ei vittu, nää on ihan täys pyrpi. Feindliche Einheiten gesichtet. Feuer! Bewegung, Soldaten! Feuert aus allen Rohren! Kanonen einsatzbereit. Angriff! Artillerie einsatzbereit. Jawohl. Feuer! Bereit zum Angriff. Miksi mun tankit on liikkunut vähän aikaa? Mä en käskinyt aikaa sitten menemään. Satana mitä kyrpiä nää. Na los! Zu Befehl. Infanterie meldet sich zum Dienst. Ja, Kommandant. Bewegung. Ah, täällä on. Kun vittu nää mun omia. Koordinaten, Kommandant. Zu Befehl. Ja vittu te täällä asti teette. Ei saatana, vittu. On taas sillas bullshittia tää meininki. Jaa, en tiedä mihin ne meni. Niin jos oli tää perkele, joka mua ampui koko ajan. Niin lisoilla tarkoin. They're surrendering! Stop shooting, kameraden! The enemy managed to evacuate most of its troops. We will never know how the war would have ended if we were not ordered to halt our advance for days. Jolly mielenkiintoinen missio. 2 days. 2 damn days would have been enough to crush all of the British forces here at Dunkirk. Our battles through Belgium and France have been going so well. And then, we slowed down. I guess the Okave will have their own plans, and will know better why they made us wait. But all I know is that we are standing on shores full of abandoned vehicles, and we have a lot of British prisoners. But the victory could have been so much more decisive if we would have been here 2 days ago. Anyway, though, I must commend the heroic defense efforts of the British and French troops. They were tired and disorganized, but they kept us at bay with everything they could still muster. My men had quite some problems with the British defenses, but in the end, they overcame every obstacle and took the city in a sweep. Guderian was furious, I heard. His troops could have swooped into the city and crushed the British earlier, but he was denied action. Why is anybody's guess? His strategies proved impeccable today. The Oberkommando will paint this as a decisive victory, as if we had driven all the British into the sea. I just hope they will not come swimming back with more than we can repel. They fought with valor today. They would be a viable threat if they had the same firepower as my men. For now, though, the coast lies silent. And France will be part of the Reich soon. Reich? Yes. Siinä on German campaigni tästä. Road to Dunkirk. Vittu taas, saatana.
Mut jos, mä meinasin, että nyt pidetään tauko, siellä on 50 minuuttia taas. Että mä käyn vessassa ja haen lisää kahaa vettä. Ja sitten vedetään nämä kaksi missionia ja päätetään tää päivästriimi. Ja sitten jos mulla ei mitään menoa illalla, niin sitten siirrytään tähän mahtavaan. Oh, Finland Winterstormi. Täällä on sitten. Capture the village before the fort. Pääsee kuuntelemaan loistavia huutoja, kun ne huutaa oikeesti suomeksi. Ei vittu. Pääsee nauraa sille. Kun en osta esimerkiksi saksa, siis kyllähän nois, mäkin ymmärrän muutamia sanoja saksan kieltä, mutta tuossa kun nois saksalaiset huutelee tuolla, niin eihän niitä nyt ymmärrä silleen, että niille pystyisi nauriskella. Jees. Elikkäs. Saanko mä tän, eikun niin joo, se hiljentyy, kun tulee vaan pois siitä. ERP. Toi päälle loi. Pitäis olla joku, täytyis tehdä joku makro tällä. Tää käynnistää tän foobarin suoraan. Jees. 5-10 minuuttia. Sitten jatketaan. Joo. ERP.
Yes. Kyl. Nyt on kahvia ja... Kahvia ja tota... vettä ja kaikkea mahdollista. Aika ja astianpesukonekin kärkäs just sopivasti valmiiksi. Niin sai sen jäähtymään. Yes, eli Allied Campaign, eli britit ja jenkit tässä tapauksessa. Niillä nyt vedetään todennäköisesti toi Battle of Dunkirk on niinku saman tyylinen kuin mutta kuin se edellinen, mutta defense ja niinku samas mestas. Okei, täälläkin on näköjään valmiiksi. Kaikki tarvittavat. Hyvä. First, you must cripple German communications by blowing up their radio center in the area. Strengthen the defenses of the city and defend the evacuation with armored reinforcements. Okei, okay, eli tänne vedetään nää paskaks. Hirve vahtii tonne. Jäis. Vaikka mä suunnittelisin ihan mitä vaadi. Todennäköisesti ei tuu toteutu. Listen up, lads. The German army is at the gates of Ypres. This platoon's job is to cripple German communications. The Jerry's established a central radio station in the area. So you must blow it up. Otan tuo esikatso. Noni. Voidaan taas pelata. Meillä on... Mitä nää? AT-rifle. Jahas. Oho, siellä on dynamiitti. TNT:tä. Mitäs täällä? Okei, infantry täältä. Affirmative. Any orders, sir? Voitais hyökkää täältä päin. Target to fight! Enemy sighted! Oh, tuhokkaa se. Okei, ne ei pysty yksin tekemään mitään. Awaiting orders. Ne ei pysty yksin tekemään yhtään mitään, joten vedetään molemmat täältä. Infantry moving. Transport ready. Pääse. Yes. Ei ne ei pääse tosta läpi. Reporting for duty. Enne päästä. Fire! Ziel in Sicht. Kill him. Attack! Infantry moving. Come on. Infantry moving. Infantry okay. On the move. Toi ei oo hyvä. Noin tulee tuolta. Niin ne pääs sieltä jostain kuitenkin. Come down! I'm hit! Last blood! Transport ready! Feindliche Einheiten! Fire!
Awaiting orders. Attack! Truck reporting for duty. Yeah! Ready, sir. Yes, sir. Reporting for duty. Infantry reporting for duty. Machine gunner reporting for duty. Transport ready. Fire! Yes, sir. Fire! Pystyykö tuo tekemään mitään? Ei. Transport ready. Enemy destroyed! Noniin. Machine gun oiled and ready. Fire! Moving to where you need me. Infantry on the move. En tiedä, että haluanko mä edes käyttää tuota MG-masinaa, mutta... Pystyykö tolla muuten... Oho. Orders? Transport ready. On the way! Kyllä pystyy... Oo, no sitten. Reporting for duty. Onko ei se oikein tehnyt mitään? Hurry up! Vehicle drive is damaged. Medic moving. Yes. Ei se oikein tehnyt mitään, mutta mä pystyn kyllä korjaamaan sen tosta noin. Yes. Infantry on the move. Truck reporting for duty. Yes. Infantry ready. Orders. Infantry on the move. Ready, sir. Ready, sir. Noni. Come on. Affirmative. Milläs toi puhuta? Hurry up! Truck reporting for duty. Julkaisin video jonkin aikaa sitten mun mekistä, kun sinä on tullut pöönsä. No se? Transport ready. Moving, sir. Millä toi pitäis rikkoa? Ready, sir! Transport ready! Orders! On the way! Osaaks noin niinku hajottaa sen, jos mä laitan ne? Infantry on the move! Moving! It. Infantry moving. Transport ready. Attack! Orders. Infantry on the move. Ammutaan sitten tuolla. Awaiting orders. Eiku vittu, mulla on toi 50 millinen. Miksi mä sillä on? Ready, sir. Coordinate, sir. Come on! Artillery, fire! Se ei vaan osu. Transport ready. On the way! Fire! Fire! Todis, saatana. Transport ready. Enemy destroyed! Our scouts report there's a repair station and an ammunition dump nearby. They are your next demolition targets. Ei tää ollut suunnitelmissa alkuperäisesti. Hurry up! Perkele. Moving, sir. Transport ready. Transport ready. Transport ready. Moving. Transport ready. Kuplewagen. Got it. Orders. Ah. Transport ready.
Transport ready. Any orders, sir? Truck reporting for duty. Oh, mitä vittua se äsken antoi? Yes, sir. Orders, target in sight. Vähän lagia tässä. Any orders, sir? Infantry ready. Infantry reporting for duty. Yes, mitä sir. Siellä? Infantry moving. Oh. Fire! Yes. Fire! To them. Attack! En mä nyt tee sit. Infantry ready. Infantry on the move. Medic moving. Transport ready. Yes, sir. Awaiting orders. Shoot them. Hostile units. Hurry up. Moving. Fire at the target. Fire! Odotetaan eka nää viholliset vittuun tästä. Sit räjäytetään noin kaikki. Fire at the target. Enemy destroyed. Gun ready. Yes, sir. Yes. Reporting for duty. Hurry up. Yes, sir. Infantry moving. Any orders, sir? Fire at the target! Awaiting orders. Infantry moving. Moving, sir. Medic moving. Come on! Yeah! Super. Moving to where you need me. Se nyt hela. Ah, mulla on kaikki medikit vituilla. Infantry moving. Truck reporting for duty. Hurry up. Coordinates, sir. Truck reporting for duty. Fire! Attack! Artillery, fire! Truck reporting for duty. Attack! Any orders, sir? One more bite to dust. Fire! Excellent. Excellent. One more bite. The cherries won't get any more ammunition from there. Oi vittu. Ja se hajoo. Blow up that repair station. We're pinned down. Feindgesicht. Yes, sir. Truck reporting for duty. Awaiting orders. Awaiting orders. Awaiting orders. Infantry moving. Ready for battle. Moving, sir. Moving the gun. No niin, nyt noi on tos. Awaiting orders. Tää infantry moving. Nyt mee ihan silleen, kuten mä haluisin, mutta... Mä oon menettänyt niin vitusti joukkoja. Yes, sir. Infantry on the move. Any orders, sir? Reporting for duty. Voisin katsoa, että pystyisinkö mä tuhoa tuota ilman, että mä menen liian lähelle. Noin ajoneuvoa. Infantry on the move. Fire! Done. Gonna take them a long while till they can use that equipment again. The reinforcements are just about to arrive. Get back to our side of the canal. Awaiting orders. Infantry on the move. Yes. Infantry on the move. Come on, lads. We won't wait for them lazy dogs. Let's shake a leg. Nyt vaan kuppelevaakin talleen. Let's go.
Voi varmaan täyttyä aika nopeasti. Infantry moving. Transport ready. Transport ready. On the way. Reporting for duty. Uppelwagenit on the way. Go, go, go. Tankki menee vaan siellä. Tai siis armori masin. Ei vittu, kuppelwagenikin menee perässä. Ai niin, täällä oli tää. Hurry up! Transport ready. Come on, lads. We won't wait for them lazy dogs. Let's shake a leg. Ei vittu, ne sai ammuttua tuo kuppelwagenista porukka. Hurry up! Ah, nyt otti toi. Tietokone otti takaisin. Destroy the bridges at once. Tuon yhtä. Reinforcements will arrive soon. Get back to the city and prepare its defense while the rest of our forces manage the evacuation. Niin, oli sanomassa, että tietokone otti hallinnan ne. Awaiting orders. Kaikki paitsi toi. Yes. Truck reporting for duty. Okei, tuo tonne on jo kiire. Ready, sir. We are ready, sir. Ready to attack. Ready to attack. Got it. Awaiting orders. Infantry on the move. Infantry on the move. Infantry moving. Kaikki niin paljon porukkaa kuin mahdollista. Need medical assistance? Moving to where you need me. Mahtuuks ne kaikki? Awaiting orders. Ne mahtu tonne. Yes. Ne mahtu tonne. Yes. Jätään nääkin tonne. Yes. You can rely on our artillery. They can provide covering fire to aid in your defense. Infantry tankki. Oliks niitä vaan näin paljon? Cruiser, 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 cruiser. Yes, sir. Vehicle is operational. Awaiting orders. Ready to attack. Vehicle is operational. Yes, sir. Onneksi vielä on minuutti aika. Yes. Machine gun oiled and ready. No on tiimi kakkonen. Ready to attack. Todetaan, että en noin on tossa. Transport ready. Ready, sir. Any orders, sir? Orders? Infantry reporting for duty. Reporting for duty. Transport ready. Got it. Okei. Yes, sir. Sit noi vaikka tolle puolelle. Toi repair. Repair. Trakki tohon. Vehicle is operational. Ja tää on tiimi ykkönen. Any orders, sir? Yes. Truck reporting for duty. No. Ja tiimi 2. Yes. Awaiting orders. Kolmosella tollain. Transport ready. Tuolla on vähän enemmän tavaraa, mutta täällä on tuplatankkeja ja tämmöstä. The enemy are advancing on you. Defend the city at all costs. Tehdään save. Noin. Ready, sir. Truck reporting for duty. Katsotaan, tuleeko tässä mitään. Target in sight. Yes. Fire at the target. Target team. Attack! Target is shot.
sanotaan mukavan näköistä. Artillery, fire! Target enemy! Oi vittu, toi talo ottaa vähän lämää. Orders. Infantry ready. Vaihdetaan infantrin paikkaa tonne toiseen taloon. From there on the double. The bank of the canal is fully covered by their artillery. Vehicle is operational. Ready to attack. We are ready, sir. Truck reporting for duty. Infantry on the move. Got it. Hey. Aim. Fire. Come on. Fire. Any orders, sir? Bullseye. Any orders, sir? Täällä ei näyttäisi olevan niin hirveet. Any orders, sir? Tonne vois kolmasen pistää huoltoa vähän. Any orders, sir? Infantry on the move. Reporting for duty. Niin se mun infantri meni niinku tappamaan itteensä vai? Voi nyt kyllä. Ready, sir. Truck reporting for duty. Mulla on ylimääräinen infantri täällä kyllä, mutta... Yes, sir. Ready, sir. On the way. Viedä se. Sen tonne. Täällä ei ole muuten yhtään tankkia. Fuck. Monta täällä on? Vaihda tänne puolelle se toinen tankki. You put up quite a fight. Now it seems we'll have ample time to evacuate the city. Ah, oliko se? Ei, koska vihollispommikone. Mitä tuo viholliskone tekee? Ei. Älä tee sitä, mitä mä luulin. They're bombing our artillery platoon! God save the poor buggers! Ripperiin. We won't be able to endure another wave without artillery support. Sir, we could build a pontoon bridge and attack through the forest. By my reckoning, we could completely take the bloody Jerrys by surprise that way. That's a fine plan, Sergeant. Go ahead with that bridge and attack the assembled enemy forces from the flank to cripple their advance. Reinforcements arrived. Waiting orders. Reporting for duty. Okei, tää tuli lisää porukkaa. Nice. Get back from there on the double. The bank of the canal is fully covered by their artillery. Yes. Infantry ready. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Infantry reporting for duty. Oliks mul... Ja mun pitää nää kaikki tankit ja kaikki... taas nimetä. Infantry ready. Ei. Yes. Yes. Reporting for duty. Ready for battle. Tos menee hetki, kun se rakentaa tossa, niin... We are ready, sir. Ready, sir. Hei, itse asiassa infantry tankki menee infantryn kanssa. Moving, sir. Transport ready. Reporting for duty. Moving, bridge ready, captain. Great. Now hurry.
Flank the Jurys with everything you've got. Orders? Noi ja noi. Ready for battle. Kakkoseksi. Awaiting orders. Orders? Kolme. Any Mone. Orders, sir? Infantry on the move. Ready, sir. Infantry moving. We are ready, sir. Infantry ready. Infantry on the move. Affirmative. Naapurin näköjään leikkaa ruohoa. Pitäis kyllä omankin ruohon leikata. Vehicle is operational. Ei tu tuolta ei kannata hirveämmin kiertää. Infantry, shoot them! Shoot them! Any orders, sir? Ready, sir. Attack! Target destroyed! Infantry on the move. Infantry moving. On the way. Awaiting orders. Got it? Ready to attack. On the way! Hurry up! Awaiting orders. Come on! Infantry moving. Vehicle is operational. Oh. Hurry up! Orders. We are ready. Tehdään tosta nelonen, niin noin. Orders. Ei se kuole. We are ready, sir. Enemy sighted. Infantry ready, sir. Moving, sir. To them. Reporting for duty. Fire! One more bites the dust. Ready to attack. Awaiting orders. Infantry moving. Affirmative. Ready, sir. Fire! Oh, se on vittu stagi. Oh, hyvä, se on tuhottu. Yes. Infantry moving. Come on. Infantry on. Ready to attack. Toi pitäisi saada pois tuolta. We are ready, sir. Infantry reporting for duty. Infantry. Vehicle is operational. Ready to attack. Got it. Infantry reporting for duty. Machine gun moving. Yes, sir. Infantry moving. Hurry up! Täällä oli jotain porukkaa. Infantry oh, on the move. Infantry on the move. Ah! Holy fucking god. Onneksi saatiin hoidettua tuo. Oli iso flätki. Fire the target! Yeah! Open fire! Ready, sir. Moving, sir. Hostile units! Fire! Fire! Moving! Fire at the target! Target is ready, sir! Got it! Järkevän pikku... Täällä militarilla on... Infantrilla yrittää ottaa näin. Attack! Infantry on the move! Yes! Artillery ready! Piton. Fire the gun! Yeah! Onks nelonen korjattu? Ei vielä. Awaiting orders. Infantry on the move. Ready, sir. Infantry on the move. Yes, sir. Artillery ready. What are the coordinates? Yes, sir. Any orders, sir? Yes, sir. Ready, sir. Onne. Ready, sir. Infantry moving. Infantry on the move. Moving. Target destroyed. Target in sight. Reporting for duty. Hurry up. Orders. Yeah. Ready, sir. Reporting for duty. Yes. Any orders, sir? Nää korjausmasina voi tuoda lähemmäs. Infantry on the move. Kerätään täältä ja katsotaan onko se ketä. Got it. Moving, sir. Plan worked magnificently. Nice. We were able to delay the so the evacuation can proceed. Pack your gear, gentlemen. Tomorrow we are going to Dunkirk to join the Niin tää oli se Sudenstrike, joo.
Tää on se sudden strike 4. Vedetään nyt eka DLC:t. May the 30th, 1940. For a lot of the veterans of the last war, the sound of artillery fire is still a trigger. Something that brings them back to mud-ridden trenches and piles of dying and starving comrades. On this day, though, that sound triggers hope in me. It was artillery that helped us hold the line over the last few days. And every time I heard the distant rumble from behind our front lines, I knew that somewhere on the other side of that canal, Germans were meeting their deaths, giving us a few more minutes, perhaps hours, to save more of our boys. We got sent into Ypres a few days ago and charged with defending the area around what our Belgian friends called Menenport, an important bridge bottleneck since medieval times. The Germans tried to storm over the river from the east. But my boys didn't give an inch of ground to them. I could not be more satisfied with their strength, determination, and wit in this operation. De Gaulle's victory at Montcornet 2 weeks ago was a valiant effort, but only short-lived. The Germans are pressing into his country, and we will need his tank tactics more than ever. I lack intelligence on how the war is going in other parts of Europe, but I suppose the retreat is on a grand scale. Still, I consider us victorious today. 4 British divisions, lots of material, and many of our Belgian friends managed to get through Ypres while we defended it. If not for our stand here, a lot of our countrymen would have died, and every life saved is worth the battle. Nice. Sitten olisi vielä toi yksi. Sitten on aika lopettaa ainakin tää päivästriimi. Katsoo sitten illalla uudestaan. Joo, tää on se sama meistä kuin silloin viimeksi kun vedettiin. Varmaan joudutaan defendaa, joten... Nää kaksi on ihan hyvä. We establish our defenses on the beach. Joo, defense. Hold the enemy back long enough to make evacuation possible. Tää on se sama kuin se edellinen, silloin se edellinen Dunkirk-mappi, mut nyt ollaan toisesta suunnasta. Joo, tästä Tuomo varmaan menee se 45 minsaa tunti tässä missionissa. Ehkä, en tiedä. Viimeksi taas mennä 45 minsaa edelliseen, siis hyökkäyksessä. Nyt defendataan. Tuosta nopea kahvihörppy ennen kuin alkaa. Look lively, gentlemen! The French and our own boys are dying left and right to delay the advance of the bloody Jerrys! Oh, 88. Dawn is upon us and we still have many troops to evacuate! No ei välttämättä ole 88. Air raid! Man the air guns! Look out! It's coming this way! Take cover, lads! Yeah, no, gentlemen, the goal of Operation Dynamo is to evacuate as many British and French soldiers as possible. Now, make haste and do everything you can to re-establish our air defenses. Where's our kites? Why aren't they helping us? They're giving their lives to fend off what they can, away from the beaches. Yes, sir. Transport ready. Awaiting orders. Hurry up! Any orders, sir? Our ammo stock was blown up and we quickly ran out, sir. Now our precious Bofors is bloody useless. Hurry up! Infantry reporting for duty. Reinforcements arrived. Mitä vittu? Miks se jopa ottaa? Eiku ei se oo... Awaiting orders. Mitä vittu? Missä? Need ammo, fuel or repair.
need ammo, fuel, or repair. Tää nyt hyvin sekavalta tuntuu, vai? Niin toi oli vaan korjaus. Need ammo, fuel, or repair. Yes, sir. Need ammo, fuel, or repair. Truck reporting for duty. Transport ready. Feindliche Einheit. Super. Oh. Yes, sir. Next. Moving, sir. Flieger zum Ziel. Awaiting orders. Infantry moving. Infantry ready. Hurry up. Sie werden uns nicht kommen sehen. Joo, toi täytyy taas korjata, joten... This AA gun took a lot of damage. It's not beyond repair though, but we don't have any tools. Can you help out? Vähän aikaa meni, että mitä vittua tässä pitää tehdä, kun... Toi kartta on niin pieni ja sit kuitenkin porukkaan saatana... Truck reporting for duty. Any orders, sir? Transport ready. Moving, supply truck ready. Mun mielestä ne ei jäänyt ketä. Tarkistat, ei oo ketä. Supply truck ready. Tänne pörrää. Mitäs tää pitää tehdä? Our truck got hit in that attack. Can you tow our AA gun into position? Truck reporting for duty. No niin, nyt hinataan toi, antaa ton olla tuolla. No on just kivoja tällaiset, että pitää tehdä tällaisia pikkujuttuja. Transport ready. No, ei oo tarpeeksi pitkä. Moving, sir. Affirmative. Ei. Moving, sir. Moving. Now hurry up. And reinforce our defense line on the outskirts of Dunkirk. Moving, sir. Truck reporting for duty. Yes, sir. Truck reporting for duty. Yes, sir. Mitäs kaikkea kivaa täällä on? Paussetetaan. Infantry ready. Kakkonen. Ready, sir. Laittais nää johonkin vaikka nollaan asti, koska ne on vielä täällä. Toiminkaan tää muuten? Ei. Okei, okay, tankkeja. Infantry. Repairi. Se on siis kolmonen. Plus sitten tuo ja itse asiassa, joo. Yes, sir. Tää koko tiimi on kolmasia. Vedetään tollasen kivaan riviin tohon. Missäs nelosetto? Mitä nää? Ah, se on vain yksi antitankki. Ready, sir. Hurry up! HMS Ivanhoe is ready to provide fire support. Yes, sir. Ah, tuolla on naval bombardmentti. Oh. Hostile unit spotted. Oh. Ready, sir. Truck reporting for duty. Yeah. Moving, sir.
The destroyer is ready to fire. Enemy destroyed! Ah, näissä on vaan infantry. Okei, nyt se tulee. Oh, yes! Oh. Orders? HMS Ivanhoe is ready to provide fire support. Oh, se oli nopeat. Miks mulla ei muuten ollut nää tässä? Nythän nää on paljon kestävämpi. Ne ei pysty liikkuu mihinkään, mutta ne on kestävä. Well done. Their artillery zeroed in on those houses. They could be hit in any second. Moving. Move back one street and establish a new defense line. Infantry move. Reporting for duty. What are the coordinates? Orders? Awaiting orders. Got it. Reporting for duty. Got it. No, se meni vituksi. Truck reporting for duty. Come on! Affirmative. Reinforcements arrived. Orders? HMS Ivanhoe is ready to provide fire support. Awaiting orders. Yes, sir. Awaiting orders. Truck reporting for duty. Oh, yeah, jostain syystä. Awaiting orders. Kossaryhmäs. Reporting for duty. Destroyer is ready to fire. Awaiting orders. Truck reporting for duty. Affirmative. Moving, sir. Oh, fuck. Liian lähelle pisti. HMS Ivanhoe is ready to provide fire support. Any orders, sir? Toi repartri. Orders? Reporting for duty. Come on! The destroyer is ready to fire. Reporting for duty. We are ready, sir. Jostain syystä toi cruiser-tänkki ei pysty mennä.
mennä tohon homma. Yes, sir. Reporting for duty. Ehkä se on se, että noissa on vain yksi sandbagin määrä ja nyt noi on tuhottu. Niin. Strike incoming! Move back! One street! Moving! Awaiting orders. Infantry reporting for duty. Affirmative. Moving, sir! No fuck, älkää nyt jääkö sinne jumiin! Ei saatana. We are ready, sir. Mulla on huima kaksi tankkia. Infantry on the move. Kun sinne jäi taas sellainen vitun. Reinforcements arrived. Got it. Yes, sir. HMS Ivanhoe is ready to provide fire support. Ne jäi taas sellaiseen perjantai-ruuhkaan perkele. Awaiting orders. Machine gunner reporting for duty. Infantry reporting for duty. Infantry moving. No, toivottavasti kaksi riittää. Reporting for duty. Yes? Any orders, sir? Hostile unit spotted! Infantry on the move. Meni muuten ihan vituksi. Okei, toi menetti sandbagit. Voi saatana. Toivottavasti nyt kestää. Onneksi mulla on toi eliitti vielä tuolla. Affirmative. Supply truck ready. HMS Ivanhoe is ready to provide fire support. Käy se nyt osunut jokin. Awaiting orders. Oh my fucking god, niin tulee paljon. Infantry moving. Oo, se älys lähtee kiertä. Hyvä. Any orders, sir? Ready, sir? Affirmative. Yes, sir. Orders? Come on! Yes, anti-tank moving. Ei vielä tarvi korjata, kun se siinä kuitenkin on vasta moottoririkki. Need ammo, fuel or repair. Any orders, sir? Awaiting orders. Niin mulla ei oo korjausajoneuvoa enää.
muuta kuin toi yksi. Yes, sir. Ready, sir. Infantry moving. Se vittu nääkin on muuta. Hyvä tietää. We're ready, sir. Leave those buildings quickly. You've got to make your final stand now. Delay the Germans as long as you can. Got my bandages ready. Hurry up! Infantry ready. Infantry moving. We're ready, sir. We're ready, sir. Moving, sir. Saadaan tehdä silleen, mä ajan tän tonne eteenpäin. Noniin. We are ready, sir. Yes, sir. Reinforcements arrived. HMS Ivanhoe is ready to provide fire support. Yes. Need ammo, fuel, or repair. Machine gunner reporting for duty. Infantry ready. Affirmative. Ready for battle. Vehicle is operational. Machine gunner reporting for duty. Orders? Any orders, sir? Got it? Orders? We are ready, sir. Ei, väärä nappu. We are ready, sir. Ready, sir. Noin. Orders? Infantry reporting for duty. Taas väärä nappula. Any orders, sir? Come on, hostile units, on the way! Näköjään haluu tulla tuolta. Pistää nää tällään. The destroyer is ready to fire. No ja sitten. Hyvä. Awaiting orders. Transport ready. Reporting for duty. Ei vittu, taas väärä nappu. Truck reporting for duty. Awaiting orders. Kannattais olla itse asiassa. Come on! Hätetään ne sekasit tonne. HMS Ivanhoe is ready to provide fire support. Aika hyvin ajoitin. Koska nyt noin tulee tonne. Voi vetää uuden setin nyt tohon. On. Toi tarvii miehitystä. Orders. Infantry moving. Got it. Any orders, sir? Truck reporting for duty. Ready, sir. Yes, sir. Ah, mulla on nääkin. Voi vittu. Any orders, sir? Moving. Affirmative. Ykköseks noin. Supply truck ready. Mulla ei pitäisi olla yllätys. Ah, tuolla on yksi. Come on! Affirmative. Awaiting orders, reporting for duty. Noniin. Jospa se Saksa nyt kuolisi. Ei vittu tuolla jo. Oho! Tulkaas vittu sieltä! Infantry reporting for duty. Talo tulee sinne jännittää vielä. Thanks to the valiant sacrifice of your men, we were able to evacuate more of our soldiers and allies from the city than we ever thought possible.
Oo, ja vielä 3 tähteä tuosta viimeisestä. Ai. Friday, June 7th, 1940. As children back in Harwich, we would sit on Hapenny Pier with gleeful anticipation and wait for the ships to roll into the harbour. It was the best of times. But I think I've never been more glad to see ships on the horizon than over the last few days. Military boats, fishing boats, dinghies, ferries, hundreds of them pouring through the cold waters of the English Channel for King and Country to evacuate thousands at the very last minute. My men, what was left of them, were some of the last ones to leave. We had defended the outskirts of the city for days and retreated bit by bit while the Germans gained ground. Outgunned, outnumbered, and with nearly no ammunition or supplies, we tried to hold them back as long as possible. And I think with the help of God, we worked miracles. There are a lot of people owing their lives to my boys. De Gaulle tried to break the siege with his tanks near Abbeville, but couldn't get through. I must commend him on his valor, though, but here his tactics worked well, even with British tanks. I know I should feel defeated and humiliated now, but I don't. We managed to save over 300,000 soldiers in the last few days, and all of them have a fervent will to return and drive the Germans back. The little ships of Dunkirk will serve as a beacon of hope and a reminder that the common will of free people will eventually overcome all obstacles. Joo, se meni oikeesti hyvin. Mut kyllä oli niinku firepower eikä mulla. Tosin olihan niilläkin ihan perkeleesti niitä tankkeja, mutta ilman sitä vitu venettä, jolla sai ihan kunnon pommituksen, niin ei välttämättä olisi mennyt niin hyvin. Mut joo, siinä oli Road to Dunkirk DLC. Eli nyt ollaan niinku 2 campaigns-osioa tehty. Eli yhteensä 5 campaignia. Vielä jäljellä olisi 2, 4, 6 campaignia. Ja meinasin, että nyt pistetään tää striimi poikki kohta. Ja sit katsotaan, jos mulla illalla ei oo mitään menoa. Niin sitten palataan Sudden Strikein pariin ja aloitetaan Finish Campaigni ja todennäköisesti vedetään nämä kaikki 3 tästä heti suoraan. Katsotaan, jos on aikaa, niin sitten vedetään jonkun verran näitä sovietti-puolta. Ai niin, se Ottu kysyi, että onko tässä Afrikkaa, mutta Afrikka-campaigni ollenkaan niin on tässä. Sitten on vielä tää niinku viimeinen PV2 viimeinen osio, Pacific War.